se nyt perkele pisin? Onko? Oo. Oliko sun samois? Mä itse saan tehdä töitä, että mä saan vitos. Viis tippu. On se tuolla aukeaa. Se on tuolla tuonne niinku missä lamput, niin sinne. Se on tuolla joutuu vasemmalla puolella. Katotaas suni, miten se saa taipumaan. Niin no, joo. Mutta... Nyt päästään kuvaan. Hiljaisuus. Valot. Ääni. Klaffi. Liian korkea. Tulee sekin takaisin. Joo. Tulee takaisin. Sekin delas. Se menee sinne teidän väliin jonnekin. Siellä se pystyy jäi. Hyvä on varmapaa. Siellä se on Kimi vieressä. Mähän en lähde seikkailemaan. Mäkin yritän heittää hirveet tässä. Siinä oli rolleri tuli. Otaanko sää kuva? Mä otan taas tommosen rolleria ja piskon. Tolppaa. Kyllä sit mukille. Kato niin väsyneenä, ei onni. Toinen. Oli ylivammasta pisi, hei. Te heititte hirveen hysselä, saatana. Mutta kauimpana mukista. Ei riitä sekään. Annas mä nyt näytän. Mä voisin kanssa yhden vielä, jos jaksaa. Tää viimeinen. Tässä saa toi, sä saat kuvailla nyt. Tässä saa tosta Kimistä kuvaa. Se on päällä. Anna mä nyt näytän. No niin. Nyt alkaa. Kukilla. Ui vitsi. Se on siellä! Tuonne pikkasen hyvä. Se oli ihan hyvä. Mutta ei, tosi... niin se otti. Mihin vittu se otti? Kato. Hyvä. Se otti sinne puun lappaan. Papalle ihan sopiva. Oli vähän alus. Se on mulle aika tommonen sopiva olainen kanssa semmonen pikku. Se hitaampi kiekko saa kuin Daedalus. Ei jaksa. No niin. Millä me pelataan sitten? Mulla oli toi Vallista. S-sää saisi tehdä vähän. Tää on ihan uusi kiekko toi. Kyllä se siellä on ihan... Hyvä. Aika. Oh, ei me näin pitkin heittoa päästä heittämään missään enää. Mitkä heitto?